Tervetuloa oppimaan Websää meidän sovelluksella, jota ollaan kehittämässä. Mennään suoraan oppimaan painamalla Learn, sitten Resume. Meillä on 4 eri harjoitustyyppiä, mutta 3 on saatavilla Websään, koska toi äänitystila ei ole käytettävissä. Websään ei ole olemassa STT eli Speech to Text palveluita. Mä otan noin kaikki 3, mutta mä voisin ottaa vaan esimerkiksi monivalinnan tai 2 monivalinta- ja kirjoitustehtävä, mutta mä otan myös tämän sanajärjestystehtävän, että 3 näistä. Että mä voin saman tien näyttää teille, miten tämä toimii. Ja tässä on ensimmäinen kysymys. Meillä on aina vinkkikuva. No, tää on vähän paha, kun mä en ole vielä ehtinyt tähän kysymykseen tehdä tämmöistä räätälöityä kuvaa tälle Pepsän kielelle. Mä laittaisin siihen nämä kaikki viikonpäivien lyhenteet Vepsäksi, silleen niin kuin ne merkitään. Vähän niin kuin suomeksi on mahti, kehto, la, su. Kaikki äänitykset ja tekstikäännökset Vepsäksi on tehnyt Vepsän kielen opettaja, tutkija ja kääntäjä Konstantina. Lisätietoja on tuossa videon kuvausosiossa hänestä. Ja klikataan nyt audionappia. Mikkei tuule torsnäki tiedos. Ja täällä oikealla on tämmöinen toggle-nappi, näette lähtökielellä eli englanniksi nyt. Ja jos se lähtökieli olisi suomi tai mikä tahansa muu, niin sitten näkisitte lähtökielellä painamalla tosta. Ensimmäinen harjoitustehtävä on tämmöinen kirjoitustehtävä. Meillä on tuo hint-nappi. Kun painaa sitä, se paljastaa aina yhden kirjaimen lisää. Näin. Ja mä voin päättää ihan itse käyttäen, kuinka paljon mä käytän sitä, mutta painetaan nyt tälle, että se paljastaa kokonaan. Tietenkään ei ole niin kuin ideaali, että paljastaa kaiken, mutta se on ihan niin kuin susta kiinni. Sä voit paljastaa yhden tai kaikki tai jotain siltä väliltä. Ja tänne kun klikkaa, niin tonne pitää kirjoittaa sitten se vastaus. Ja alhaalla näette koko lauseen vastauksen ilman sitä puuttuvaa sanaa, joka nyt on tämä esmärk. Ja painetaan check ja audionappia, niin kuulette koko lauseen vastauksen. Iedel torsnäki tuule esmälk. Ja toggle-napista näin. Eli tämä oli ensimmäinen harjoitustyyppi, kirjoitustehtävä. No niin, tässä meillä on toinen harjoitustehtävätyyppi, eli tämä sanajärjestystehtävä. Jos olette käyttänyt Duolingo, tämä toimii ihan samalla. Paitsi Duolingossa tietenkin se formaatti on eri, että meillä on tämä kysymys-vastausformaatti. Meillä on tämä kysymys ja kuva aina, ja vastaus pitää muodostaa näistä sanalaatikoista. Duolingossahan on aina vaan se lause ilman mitään kuvia, ilman mitään kysymyksiä, että se on vaan se pitää vaan sitten se lause muodostaa. No niin, valitaan tästä jälkeen, talvkuu, tulee vilukuu. Joo, mä en kuunnellut tuota audio, mutta no, te tiedätte miltä se kuulostaa, niin skipataan toi. Mut kuunnellaan vaikka tää vastaus nyt. Ielke talku tuule viluku. Ja Togglesta nähdään, että se tarkoittaa, että tammikuun jälkeen tulee joulukuu. Jos meillä olisi vaihtoehtoisia tapoja sanoa joku, me voidaan klikata noita sanalaatikoita eri järjestyksessä, eli esimerkiksi viluku tuleb jälkeen talvkuut, niin kuin suomeksi. Ja varmasti Vepsäksi voi sanoa ihan kummin päin tahansa. Ja mä voisin helposti lisätä tämänkin järjestyksen niin, että se hyväksytään. Mutta sitten se aina näyttää täällä alhaalla tässä koko lauseen vastauspalkissa sen tavallaan niin kuin oletustavan sanoa, se tavallaan niin kuin paras vaihtoehto, että missä järjestyksessä sanat tulee siinä lauseessa. Mennäänpäs eteenpäin. No niin, aika kivasti tuli 3. tehtävätyyppi.
kolmannessa kysymyksessä. Nämä tulee ihan satunnaisesti, saattaa jopa tulla monta kertaa putkeen sama, tai sitten kahta tehtävätyyppiä tulee useita kertoja ilman, että se kolmas ollenkaan tulee, tai että se saattaa tulla vain kerran, mutta kiva, että saatiin nyt kolmanneksi. No niin, mikäs kysymys tää on? Mikä vuosi nyt on? Mikä vuoden aika nyt on? Ja kuvasta nähdään, että varmaan kesä. Noin. Eli tämä nyt on aika itsestään selvä, tuskin pitää nyt selittää. Tässä on kuitenkin tämä kysymyselementti, sitten 4 vaihtoehtoa. Jokaiselle on audio, jokaiselle on tämä toggle-nappi näin. Ja sitten kun vastaa, niin saa koko lause vastaukselle näin. Ihan samalla kuin noissa aiemmissa. Ja tässä on niin kuin nämä 3 eri tehtävätyyppiä. Käydään nyt nopeasti vähän tätä muuta sisältöä, mitä täällä myös on. Ja okei, paljonko kello on? Kello on 12 om 12.10 chasut. Ja tosiaan me haluttaisiin saada tietää, että kuinka moni haluaisi saada Vepsän kielelle enemmänkin sisältöä sitten, kun me julkaistaan tämä sovellus. Tavoite on englanniksi ja suomeksi julkaista 2027 alkuvuonna. Ja meillä tulee olemaan niitä kysymysvastauspareja, no ainakin 1000, mutta tavoitteen mukaan 3-5 000 englanniksi ja suomeksi, ja sitten edetä siihen 10 000 niin nopeasti kuin ehtii. Silleen kuitenkin, että laatu ei kärsi. Ja samanaikaisesti tavoitteena olisi sitten saada mahdollisimman monelle uralilaiskielelle sisältöä, mukaan lukien niin kuin Vepsä. Niin kuin ehkä aluksi aloitetaan silleen, että olisi ainakin 100 kysymysvastausparia ja sitten siitä edetään kohti 1000 ja niin kuin tällä tavalla, mutta laittakaa kommentti, jos haluatte ehdottomasti Vepsä. Voi laittaa myös muita toiveita, mitä haluatte. Ja erityisesti henkilöt, jotka haluaisi käyttää sovellusta tulevaisuudessa, niin menkää vaikka klikkaamaan odotuslistaa. Se ei sido mihinkään, se on vaan niin kuin hyvä tietää, että kuinka paljon on kysyntää Vepsälle tai muille kielille. Ja sovellus tulee olemaan ilmainen, mutta siinä tulee olemaan myös maksullisia ominaisuuksia, että tämä vocabulary practice, missä voi valita aihepiirin mukaan, mitä oppii, se tulee olemaan aina ilmainen, mutta kaikki mitä näette muut täällä vocabulary practice-napin alla tulee olemaan maksullisia. Ja kaikki nämä challenge modes, eli tämmöiset haastetilat, missä voi pelata kavereiden kanssa. Sisältö tulee olemaan samaa, mutta se oppimiskokemus on vähän eri. Mutta ei hätää, teidän ei tarvitse maksaa mitään, jos ette halua, mutta totta kai ehdottomasti ne kielet, mille tietää, että saadaan niinku maksavia käyttäjiä tai henkilöt, jotka haluaa maksaa näistä lisäominaisuuksista, niin ehdottomasti se olisi niinku hyvä tietää. Vaikka painotan nyt sitä, että kaikki sisältö tulee olemaan ilmasta tällä vocabulary practiceissa. Et sitten nämä muut on lähinnä, että vähän pystyy räätälöimään sitä oppimiskokemusta eri tavoin. Siitä meillä on enemmän videoita, mä en nyt sen enempää kerro siitä. Mutta kommentoikaa, ilmoittautukaa tuohon odotuslistalle. Kiitos.